Monipuolisesti huippu-urheilua seymour.fi. Kaikkihan tykkää jalkapallosta, ainakin melkein kaikki. Ainakin kannattaisi, sillä MM-kisat lähestyy. Sen kunniaksi 2-3 on tänään fudispäissään 46 minuuttia. Heikellä Koskella. On muuten kahta erilaista koulukuntaa, on fudis ja futis. Ja sitten se vähän riippuu, mä huomaan, että ammattilaisetkin käyttää molempaa sekä T-llä että D-llä. Nyt kuitenkin, tämän kertaisesti vieraat Mika Väyrynen, Tuomas Virkkunen, tervetuloa. Kiitos. Kiitos paljon. Toivon, että me ollaan tämä seuraava 46 minuuttia erittäin futispäissään, mutta myös ehkä sit liipataan vähän muutakin sporttia tässä samalla. Missä lähdetään? Lähdetään siitä, että onko se joku Helsinki-Vantaa juttu, että onko se fudis vai futis, vai onko se joku tällainen ero? Mulle tamperelaisena se on kyllä aina ollut niinku futis. Ei ole kyllä niinku... Sanotte sitten futis. Joo. Vai jalis. No niin, se alkoi. Ei ole aloitettu koko showta vielä. Rehellinen kysymys. Heti alkoi. Mä luulin, että vaihtoehdot oli vaan noin kaksi. Jos noista vaan kahdesta, niin futis. Okay, mutta joo, on kyllä käytetty. Onko se nyt sitten niin paha? Ei ole paha. Jalista. Joo, jalitsu. Mulla on söpö. Joo, on tosi söpö. Sopii sun. Ja. Niin, kyllä. Ja minä se niinku, siis bändin nimikäsi jo kertoo, että D on huono T, niin pitäisi siitä ehkä ymmärtää, että T se pitäisi olla. Vai onko sulla... Kyllä mä sitä fudista olen käyttänyt. Se on ehkä tullut sitten. Nimenomaan se täältä Helsingissä pyörännyt. Kato nyt. Mutta joo, futis on varmaan se, mitä yleisemmin, mutta joo. Futis jotenkin se tulee niinku luontevan. Hei, saako tälle vieraana ottaa puheenvuoron? Joo, aina tulla. Niin kun Arto sanoi tuossa noin, että mitä aloitetaan sun muuten, niin saisinko mä aloittaa sillä, millä mun rakas ystäväni kaksi päivää sitten laittoi mulle viestin, mä voin lukea sen nopsaan täältä. Ei ole noita... ääniä, koska sakkohan sulle on ilmeisesti tullut aika paljon. Mutta se alkoi näin kaksi päivää sitten. Ei vittu, ootteko 2/3 vieraana? Mulla on hyvin vähän rutiineja elämässä, mutta yksi on toi, että kuuntele jakson, kun ajan töistä kotiin. Nyt joudun kuuntelemaan sua. No niin, pahoittelut. Ja mä samalla sanon niin kuin itsekin, että kunnia itselle olla vieraana, koska mä oikeasti dikkaan teistä, mä kuuntelen kans. Vähän eri lailla kuin kaverini, mulla on työmatkat vähän pitempiä, niin mä ehdin monesti ottaa vähän niin kuin kiinni tuossa Tampereelta, kun ajelen Helsinkiin, niin ettei kuuntelen tätä useamman kerran. Ja samalla myös tämä viesti kertoo hyvin paljon tästä omasta duunista, koska ennen kuin edes jumalauta avaa suutaa, niin tulee jo kritiikki. Saan niin palauttaa myös nämä kauniit sanot. Niin, käytännössä ei saa aloitettu, niin heti alkaa. Kyllä. Sen verran nyt niille, jotka ei seuraa futista tai ylipäänsä urheilua niin hirveästi, niin kerrottakoon, Tuomas on siis Taron Hohtonen jalkapalloselostaja, niin kuin valtakunnan kiistaton ykkönen hommassaan. Ja sitten Mika Väyrynen on tietysti vanha huuhkajapelaaja ja osana niin kuin tämän hetken parasta jalkapallostudiota asiantuntijana siellä. Niin tällainen perusbriefi, eli asiantuntijuutta ja sitten niin kuin tunteen paloa. Mä en halus lähteä nyt niin kuin, siis negatiivisen kautta, mutta yksi sellainen, mikä Tuomaksesta aina välillä leviää somessa, kun katselee jotain näitä jalkapalloentusiastien juttuja, on se, että jumalauta, että kun se Virkkunen ei anna mun käydä jääkaapilla, kun se rupeaa huutaa aina täysiä pienemmistäkin asioista, niin paljon sä oot niinku käsitellyt sitä, että kuinka niinku helvetin paljon sä huurat siinä lähetyksessä. Oon mä sitä nyt jonkun verran käsitellyt, mutta kyllä tässä kohta 20 vuotta tehneen, niin siis varsinkin alkuaikoina oikeasti mä siis myönnän ja sanon, että siis kyllähän mä jumalauta kiljuin, kun se pallo oli siinä keskiympyrässä. Siis suurin piirtein näin karikoin. Niin siis harvoin kuulee ketään ihmisten niin innossa, kun tuomari heittää kolikon. Mutta siis kyllä mä nykyään nyt... vähän, ainakin mä toivoisin, että itselle on vähän kehittynyt semmoista jalkapalloälyä, että niin kun vaikka tiedätkö, keskitys lähtee, niin sä näet sen, että toi keskitys leijaa niin päätöraista yli tai se leijaa suoraan maalivahdille, niin äänen taso ei niin välttämättä nouse. Et vähän niin hiffaisi, niin mitä tapahtuu. Kyllä. Koulukuntihan on totta kai erilaisia. Et osa tykkää semmoista rauhallisemmasta ja osa sitten olla intohimoinen. Itse ainakin niitä on kiva kuunnella niitä pelejä. Oli sitten Italian liigaa tai La Ligaa tai sitten Champions Leaguea, kun niin huokuu se, että joku oikeasti välittää siitä ja tuo sen intohimo myös sit niinku
katsojan kuulumiin, niin se on itselle niin kuin on kiva kuunnella. Mm-hmm. Mutta tietenkin välillä on myös sit, on rauhallisempaa ja sekin maistuu. Mutta kyllä niin kuin, mä voin niin kuin samaistua tuohon, että sä oot menossa vähän hakea jotain. Ja, nyt on jännä tilanne. Sitten se on puolikentästä joku vapari. Niin, siis kyllä se niin kuin mun mielestä niin kuin pelin mukaan menee. Et kyllä tässä niin kuin Tsemppärin alkulohkossakin on ollut aika huikeita pelejä. Nyt jo joitain semmoisia niin kuin alkulohkopelejä, mitkä on tavallaan ollut niitä jo kevään pudotuspelejä käytännössä. Kyllä. Joku Inter Barça. Niin jos se intensiteettitaso on sitä luokkaa, että vaan koko ajan mennään päästä päähän tai niin kuin tapahtuu koko ajan, niin kyllä mä silloin koen sen, että niin kuin siinä pitää elää mukaan. Mm. Mutta sitten taas, kun tulee niitä suvantovaiheita ja ei oikein tapahdu mitään, niin sitten niin kuin laskee desibelit sun muuta. Et niin kuin pelihän sen aika pitkälti määrittelee, niin kuin, miten pitää niin kuin elää mukaan. Mennään seuraavaksi lähestyviin MM-skaboihin ja kaikkeen muuhun, mutta pakko vielä kysyä, että sitten kun Huuhkajat pelaa sinivalkoinen ottelu, niin käykö niin hassusti, että sun ääni madaltuu ja sä rupeat puhumaan rauhallisemmin, vai meneekö se ihan särkiä ja rikki koko selostus? Vie enemmän semmoiseksi kimireikkaiseksi. En mä tiedä, mä luulen, että se varmaan pysyisi samana, mutta ehkä siinä äänessä voisi itsessään olla enemmän dramatiikkaa tai sellaista, että se tulee syvempää. Mertaranta hengessä. Hei, sellainen juttu vielä ennen kuin kurkistetaan, niin tosiaan noihin MM-kisoihin, niin toi Champions 1 nyt tällä viikolla, nyt menetään torstaita, niin toissa iltana, kun teillähän on sellaisia vähän kummallisia uhoja siellä studiossa, on ilmeisesti osa ikään kuin huonekaluja. Sitten yksi näistä uhoista päätyi nyt siihen, että sinä Mika Väyrynen ja Peetu Pasanen, kollegasi, studioisäntä, niin päädyitte selostamaan ottelua. Kyllä. Ja mä katsoin sitä aina välillä, mä katsoin Tottenhamin peliä, mitä Tuomas veti, mutta naapurikanavalla, niin te veditte sitten Sporting Frankfurtin peliä, niin mitä vaikeaa on hypätä tuollaisiin shortseihin yhtäkkiä? Tosi vaikea. Jotenkin sulla on tietynlainen mielikuva. Olen ollut tietenkin Virkkusen kanssa noilla pelimatkoilla ja kommentaattori boksissakin on ollut niin kuin vähän kommentoimassa siellä, mutta tuommoinen ensimmäinen selostus, niin kyllä se taas avasi vähän silmi, että miten vaikeaa se on ja kyllä se välillä kuulostikin ja näytikin siitä, että ei olla hirveästi oltu. Että se rytmin löytäminen ja sitten niin kuin se tarinan kerronta ja just se, että kuinka kovaa tässä voi niin kuin peliä fiilistellä. Mutta se ei ole helppoa ja oli kiva kokea toi, mutta ei hirveän nopeasti tarvitse uudestaan mennä. Mutta se on totta. Et ihmiset, jotka ei esiinny työksensä, niin niiden on välillä ehkä vähän vaikea ymmärtää, että ne on täysin eri lajeja. Mm. Että on täysin eri lajeja olla lavalla puhumassa tai puhumassa kameralle tai juontamassa jotain tyyppejä sisään tai pitämässä esimerkiksi 30 minuutin puheenvuoroa. Mm. Ja nyt sitten esimerkiksi niin se, missä se niin näyttäytyy tälle katsojana, niin on juuri ne kohdat, kun sun pitäisi selkärangasta saada se kaikki tunteenpalo kuitenkin niin, että kun se puherytmi kiihtyy ja intonaatio nousee, niin että sä saisit tavallaan tulkittua sitä ja kerrottua sitä juttua. Et siinä vaiheessa, kun yhtäkkiä tuleekin joku tilanne, missä pitäisi saada niin kuin helvetisesti intoa siihen, niin se on tosi vaikea vaihtaa ryhmiä. Ja sitten ja maali. Ja sit, niin kuin, sitähän me niin kuin spekuloitiin Peetun kanssa paljon, että miten me reagoidaan maaliin. Onko semmoinen etelä-amerikkalainen pitkä venytys vai mikä se on, mutta spontaanista se tulee ja se fiilis ja itse asiassa varmaan se, miten se maali syntyy, se tapa, niin sekin vähän siihen vaikuttaa, mutta joo, paljon on opeteltavaa. Sitten mä sanoin, niin kuin Peetun kanssa käytiin siinä ennen kuin teidän se peli oli, niin mä sanoin myös sillä lailla, niin kuin, että 90 minuuttia on aika pitkä aika. Et niinku just nämä maalit ja kaikki semmoiset niinku kohokohdat sulle niinku jää mieleen. Mutta sitten siinä pelissä on paljon niitä ajanjaksoja, kun ei vaan niinku tapahdu mitään. Ja sä periaatteessa selostat vaan, kun pallo siirtyy kaverilta toiselle. Niin että tavallaan, kun sä hyppäät sinne koppiin ja lähet selostaan, niin itselläkin vieläkin on niitä hetkiä, tiiäksä, niin kun pelissä ei tapahdu mitään, se kestää 2-3 minuuttia semmoinen suvantovaihe, kun vaan siirrellään palloa. Mm. Että et sä tavallaan rupeaa ylidramatisoimaan tai jotenkin ylianalysoimaan tai ylielämään sitä ottelua. Ne on hetkiä, jolloin sun pitää vaan tavallaan niin kuin, vähän niin kuin selostaa vaan, mitä niin kuin tapahtuu, etkä sä eikä tarvi keksiä jotain erityistä. Ymmärrätkö, mitä mä niin kuin tarkoitan? Tavallaan niin kuin se
niitä on paljon myös semmoisia hetkiä. Meille jää mieleen niin kuin maalit ja kaikki niin kuin dramaattiset hetket, mutta sitten se pelihän sisältää itsessään tosi paljon sellaisia, mitkä sitten unohtuu niin kuin välittömästi. Joo. Eli toisin sanoen sun pitää vaan hyväksyä se, että siinä pelissä ei hirveästi niin juuri sillä hetkellä tapahdu, ja mitään mitä sä teet, niin ei muuta sitä faktaa, että siinä ei hirveästi ole niin tapahdu. Niin, kyllä. Okei. Mennäänkö me MM-kisoihin vaikka tässä, kun se on niin kuin tulevaisuuden jutska. Eli tuossa sunnuntaina 20. päivä tätä kuuta Katarissa potkaistaan pallo liikkeelle. Niin nyt poikkeuksellisesti aikaisemminhan tämä on ollut silleen Ylen hommia, nämä arvokisat yleisesti ottaen, niin nyt sitten te näytätte ihan karmeen kasan pelejä. Joo, melkein päivittäin, varsinkin alkulohkoaikaan, niin niitä tulee useampiakin joidenkin päivien aikaan. Et tämähän on niinku upea diili ylipäätään. Näin niin kuin tietysti meidän kannalta, että meillä on niin kuin duunia, pääsee olemaan siinä niin kuin mukana, mutta kyllä mä niin kuin isommassa kuvassa nyt myös ajattelen sen silleen, että siis Ruotsissa ja monissa muissa Pohjoismaissa, Keski-Euroopan maissahan on jo pitkään ollut käytäntönä, että siellä niin kuin kisat myös jaetaan. Et siinä mielessäkin hieno hyppäys, harppaus Suomelle ylipäätään, että tämmöinen niin kuin urakka jaetaan. Kyllä. Ja nyt sitten niin... No okei, okay, kisosta on puhuttu paljon etukäteen, ja mäkin olin vähän ehkä, jos mä oon ihan rehellinen, niin vähän niin kuin tatti otsa siitä, että minkä helvetin takia niin kun nämä kisat on tässä kohtaa vuotta, ja tässä joudutaan ajaa nämä tsemppärit ja kaikki muut matsit niin kuin turbolla, ja jengi loukkaantuu sen takia ja muuta, ja vaan sen takia nyt sitten, että ne saadaan järjestettyä tähän marraskuuhun. Mutta nyt, kun tämä tilanne on käsillä, niin ei mua haittaa yhtään katsoa futista, niin kuin tietysti marraskuun pimeällä monta vuosia päivässä. Kyllä. Joo, onhan tämä ollut aika tiukka rutistus, niin no, totta kai niin kuin myös meille ehkä, mutta miettii niitä pelaajia, että millaiseen rääkkiin ne joutuu. Joo. Elokuusta asti painut tärkeitä pelejä, ja tsemppäri painettiin ei siinä montaa viikkoa, montaa kuukautta, meidän 2 kuukautta ehkä vähän yli. Ja sitten siihen suoraan, käytännössä sulla on niin, että viikko ennen avauspotkuu, niin on vielä kansallisen liigan kierros. Eli niin kuin oman sarjan kierros, ja ei tule mitään semmoisia leirityksiä, kun aikaisemmin oli se kuukauden leiritys, sä pystyt siellä vähän ehkä säätellä sitä rasitusta pelaajille ja valmentelemaan, tai on mahdollisen käydä niin kuin turnaussuunnitelmia, ottelusuunnitelmia, taktisia asioita, mitä vaan läpi. Niin nythän tämä on, kun sä valmistaa sut karsta peliä, että sun on oma seuraajoukkueen peli, ja sitten sä hyppäät tuommoiseen pitkään turnaukseen niin kuin suoraan, niin se on tosi mielenkiintoista nähdä, että miten ne lähtee liikkeelle ja miten se kehittyy siitä se turnaus. Voiko tässä käydä nyt sillä tavalla, että ne joukkueet, joiden kaikki pelaajat rääkkää itseensä korkeammalla huipulla, niin hyppääkin sitten pelaa MM-kisoihin eikä suoriudukaan niin hyvin kuin oletettu? No onhan se mahdollista, ja senhän takia tuossa niin isot joukkueet on toivonut, varsinkin tuon mestariliigan osalta, että se olisi se 4 pelin jälkeen se jatkopaikka selvä, niin sitten pystyy niissä 2 viimeisessä pelissä vähän huilauttaa. Mutta nyt kun on ollut totta kai joukkueita, jotka on joutunut aina viimeistään joutui viimeiseen rundiin asti painamaan niin kuin niillä NS1-jätkille, että saa sen jatkopaikaksi, niin ne on tietyllä tavalla kärsinyt siitä, niin kuin seurat ja pelaajat totta kai. Mut on se kova rupeama, ja on näitä loukkaantumisia näkynyt. Totta kai niitä nyt uutisoidaan enemmän näiden kisojen takia, että pienikin takareisin vamma, niin se on iso juttu. Ja pelaajilla totta kai, MM-kisat on aina iso juttu, niin yllättävästi tuolla muutama pelaaja pikkasen nopeammin tullut takaisin kuin ehkä normaalisti tulisi noista niinku lihasvammoista, ehkä pienelläkin riskillä. Mutta se painajainenhan on siinä, että sulle tulee just näissä vikoispeleissä, esimerkiksi niissä nyt sitten Valioliigassa tai missä tahansa sarjassa nyt nämä ihmiset pelaakaan. Esimerkiksi tämä Tottenhamin peli, mistä mainittiin, niin Sonihan saisi jonkun sortin aivotärähdyksen. Niin tyli spiidas, kun se käveli sinne sisään sinne, koska siis hetihän sulla on ekana mielessä, että Etelä-Koreakin on kisoissa, ja se voi olla niin kuin, että se on ainutlaatuinen tilaisuus hänellä, niin kuin, että tämän jälkeen voi olla, että ne ei ole enää kisoissa, tai kuka ei tiedä. Mutta siis, että tässä ollaan niin kuin nyt sellaisessa ajanjaksossa, missä niin kuin painajainen voi käydä toteen, ja varmaan joillekin vielä käy. Joo, kyllä tämä kaksi viikkoa tässä aika pitkälti on noita niin kuin liikoja vielä jäljellä, niin siis kyllähän nyt varsinkin se korostuu. Sehän on ollut oikeastaan nyt niin kuin läsnä viimeiset 2 kuukautta, että joka ikinen pelaa. On se, mutta vaikka niin kuin Paulo Dybala tulee mieleen, niin kun se loukkaantunut parikin kertaa tuossa noin, tullut takaisin, sitten miettinyt sille, että tuliko se nyt vähän liian nopeasti, sitten se loukkaantuu, ja nyt jännitetään sitä, että pystyykö se pelaamaan vai ei. Pogban, Kanteen tilanteethan meni nyt lopulta siihen, että ne ei pysty
vaikka pitkään oli jo sillä lailla, että ne pystyisi. Että onhan tämä nyt niin kuin tämä pari viikkoinen tässä näin, niin vähän niin kuin pelosekaisin fiiliksin niin kuin pelaajien puolesta, että mitä tapahtuu. Mitä niin kuin tulee itse tuohon niin kuin kisoihin, niin itse miettinyt myös sitä, että arvokisoillahan on nyt paljon ollut viimeisten vuosikymmenten, ainakin vuosikymmenen aikaa niin kuin sitä, että kun ne on kauden jälkeen pelattu, niin on paljon kritisoitu sitä, kuinka väsyneitä pelaajia, kuinka väsyneitä pelejä, tai että äijät ei saa itsestään niin kuin enää irti. Niin nytkin on niin poikkeukselliset kisat niin kuin sen takia, että kun nyt ne pelataan jo tässä kohtaa, niin on mielenkiintoista katsoa, että onko se formi nyt niin kuin semmoinen nousujohteinen vai onko se samantyyppinen kuin edeltävissä niin kuin arvokisoissa. Aivan. Sekin on mun mielestä hienoa. Kyllä on. Ja sitten samaten se, että tuossa jossain podcastissa puhui sitä, että millainen henkinen boosti se on niille pelaajille, jotka voittaa esim. Turnauksia tai pääsee pitkälle tuossa turnauksessa, kun saman tien jatkuu taas niin kuin sarjapeli. Mm. Niin siitä seuratkin ehkä hyötyy tietyllä. Tämä on mielenkiintoinen ajankohta ja mielenkiintoiset olosuhteet totta kai, mutta mä itse näen sen vähän samalla lailla, että nyt pelaajat pääsee käytännössä, pitäisi olla niin kuin ne, ketkä on kunnossa, niin tosi hyvässä tikissä ja vireessä noissa kisossa. Kertokaa vielä se, että miksi futis on niin raskasta, koska nyt kun katsoo korista tai lätkää, niin se on silleen, että mitä ne itkee siellä. Että kyllähän nyt niin kuin läbääkin pystyy pelaamaan vaikka 4 peliä viikossa eikä tunnu niin kuin missään. Mm. Ja mikä siinä, miksi futis on silleen, että jos sulla on 2 peliä viikossa, niin se on niin kuin too much? Mä voin maalikkona ensiksi. Sano sä ammattilainen. Ei, mä en sillä lailla. Niin mutta mähän rakastan tuota keski-ikäisten miesten peliä, eli padelia. Jos. Ja mä käyn sitä pelaa. Mä voin käydä sitä pelaa 4-5 kertaa viikossa, jos on niin kuin hyvä viikko. Siis se ei käytännössä tunnu missään seuraavana päivänä. Joo. Ja mä en tiedä, ehkä jokainen voi päätellä, että minkälainen laji on kyseessä, mutta upea lajihan se on niin kuin liikunnallisesti. Mutta jos mä käyn futista pelaa, niin kuin vaikka sen kerran viikko, niin mä en käytännössä liiku semmoiseen niin kuin 2 päivään niin kuin kunnolla. Jos mä niin kuin käyn kunnolla pelaa futista. Joo. Ja mikä on kunnolla, siis ei siis välttämättä se, kunnon peli, että niin kuin rasitun kunnolla. Ja siis semmoinen, niin kuin, että mä oon osallisena, että en mä nyt vaan niin kuin käy vaikka pojun kanssa potkiin. Mä en tarkoita niin kuin sitä, että jos mä oon maalissa ja poika potkii. En mä niin kuin, että vaan kunnon futispeli, vaikka höntsy, futispeli. 60 tai, minuuttia niin, tai jotain. Joku sellainen, että sä kunnolla rasitut. Mm. Niin en mä niin kuin pariin päivään kunnolla. Kyllä mä osattuu niin kuin joka helvetin paikkaan, niin kuin, missä mulla ei edes olisi lihaksia, niin mun osattuu sinne. Joo. Että siis nyt, sä voit sanoa nyt vuosien tuoman kokemuksen myötä. Vähän sama, kyllä mulla ainakin padeleskin tuntuu joka paikka. Sit, kun tietenkin se on peli, niin pelityylistä vähän riippuu. Sä otat silmällä. Mitkä tulee selän taakse, ne eivät lähdetä tsemppaamaan. Niin, totta kai se vaihtojen määrä on aika rajallinen per ottelu. Eli kyllä sä joudut painamaan niin kuin pitkän suorituksen siinä ja parhaimmat juoksee ehkä sen 14 kilsaa siinä pelissä, 13-14. Niin se on iso rasitus ja sit palautuminen kestää niin kuin kauan. Mutta ehkä niin kuin, ei tietenkään ole kosketuspintaa näistä jääkiekosta tai koripallosta, mutta kyllä sä voit aina tulla välillä huilaamaan sinne ja sitten taas askiin, kun siltä tuntuu tai käsky käy, niin itse tulee ehkä se mieleen toi kentän koko. Sitten se kaksinkamppailujen määrä, mitä siinä on, ei ole hirveästi mitään suojia, ne väännöt ja sitten se peli kestää pitkään. Se on tosi pitkä peli yölle pelaa ja se suorituksen se määrä ja se on vaan niin iso. Että 14 kilsaa, niin okei, veskarethan ei hirveästi liiku, mutta niillä on taas niin kuin korvien välihommia. Ja tosiaan kyllä nyt kaikki tietää, että jos sä stressit painat niin kuin henkisen kapasiteetti ja sitten se fyysinen siihen päälle, niin kyllä se kestää aika kauan. Mutta totta kai mä ymmärrän sen, että tulee narinaa siitä, että pelaajille maksaa aika hyvin, niin kyllä se pari peliä, 3 peliä pitäisi pystyä jaksamaan. Niin, viikosta toiseen. Mutta joo, niin kuin Tuomas sanoi, niin se voi olla raajoille kova juttu. Teillä on kristallipallot, joita mulla ei ole. Mä haluaisin kuulla, että mikä joukko on sellainen, joka näyttää siltä, että saattaisi mennä finaaliasti ehkä voittaakin ja perustelu sille. MM-kisoissa. Niin. Sano sä ensin. Mä sanoisin Argentiina. Nyt on ollut viimeiset pari vuotta aika hyvä tilanne. Copa Amerikan voitto nyt Messinkin uran aikana ekaa kertaa niitä katkerien finaalitappioiden jälkeen. Ja Lionel Scaloni, jonka en kyllä jotenkin
mitenkään, koska omaan pelaajauraan vertailtaessa niin odottanut, että voisi olla noinkin kova valmentaja, mutta... Teki jatkodiilin. Niin, teki jatkodiilinkin Arkojen kanssa nyt just, ja niin kuin suunnin piirtein 2 vuotta Argentiina on nyt pelannut niin kuin tappioita ja pelannut niin kuin tosi hyvin. Ei se maailman näyttävintä aina niin kuin ole, ei se Copa Amerikassakaan niin kuin ollut sitä, mutta niin kuin tehokasta. Voitto saa tällä hetkellä ja näyttää ainakin niin kuin hyvältä. Niin, laittoi Italiaakin turpaan 4-0 siinä finalissimassa. Joo, ja sitten niin eihän Argentiina ole hävinnyt pitkää aikaa. Ne on niin kuin todella vaikeasti voittava joukkue. Mä itse pysyn siellä niin kuin Etelä-Amerikassa. Mä sanoin, että Brasilia voisi olla kans kovaa. Että on Argoillekin aina vaikea vastus ja myös aika hyvässä formissa tällä hetkellä. Sitten siellä on pelaajia kuitenkin. Pystyy pelaamaan pitkiä turnauksia, pystyy ratkoa yksittäisiä pelejä ja tuntuu, että ehkä se organisointikin siinä pelissä on tällä hetkellä aika hyvä. Et se on jännä juttu, että yleensä me ollaan sanottu eurooppalaisia joukkoja, että aina kun lähdetään näihin niin kuin arvokisoihin, mutta tosi paljon on kysymysmerkkejä. Niin kuin, mä haluaisin sanoa Ranskan, nyt on niin kuin paljon loukkaantumisia, että me tiedetään Ranskan niin kuin MM-kisat ja EM-kisat taustalla, että siellä voi aina tulla jotain keskinäisiä kismoja joukkueen sisällä ja Saksa on vähän semmoista niin kuin uudelleen rakentamisvaiheessa, toki pystyy menemään pitkälle ja sitten siellä on moni muukin joukko, niin kuin Espanja, ei tiedetä oikein mitä sieltä tulee. Et haluaisin sanoa, että Espanja menee pitkälle, mutta sä voit saada ihan mitä vaan. EM-kisos meni yllättävän pitkälle sitten kuitenkin, mitä ehkä itse odotin ja oli lähellä finaalipaikkaa. Mutta mä oon vähän samoin linjoilta Tuomaksikaan, että, niin kuin, että mulle tällä hetkellä ehkä se unelmafinaali, jos se on mahdollinen, niin olisi Brasilia-Argentiina. Siis Brasiliahan mahdollisesti, jos se kohtaa Saksaa, niin sitten niillä on chanssi. Se on jotain kauheata. Ja ei puhuta ehkä siitä, mutta sen verran sanon vaan tuosta Argentiinasta, että niinku, nämä nyt on Mesmerizerin niinku vikat kisat. Messi on 35, tällä hetkellä niin se on 39 seuraavissa kisoissa, niin Se on niin kuin nyt tai ikinä. Joo, kyllä se tuossa itse asiassa viikko kaksi sitten se taisi jossain haastattelussa jo vähän niin kuin käytännössä sanoa, että kyllä nämä niin kuin tulee olemaan viimeiset arvokisat. Et jos ei nyt jotain ihmeitä vielä sille ei tapahdu, mutta et käytännössä se tulee tuohon jäämään. Mutta onhan se niin kuin hieno katsoa, että nyt tavallaan jopa näyttäisi siltä, että olisiko jopa niinku uran paras sauma. Toki ne oli finaalissa silloin 14, mutta niinku, silloin tietty niinku, siinä mielessä oli se kaikkein paras sauma. Mutta jos nyt katsotaan ennen kisoja just tätä lähtökohtaa, Väykön mainitsema prassit, ja siis mun mielestä oikeasti Euroopan taso on tällä hetkellä surkea. Siis huono, heikko. Mitä eihän tuolla ole ketään niinku tällä hetkellä. Jos sä oot Nations League-pelejä ja noit kattonut, ne on aina Nations League-pelejä, kuinka hyviä ne maajoukkueet nyt on, mutta niinku, jos lähtökohta nyt ylipäätään on se, että sulla on maajoukkueella viikko aikaa ennen kuin kisat alkaa. Ennenhän on ollut se 3 viikkoa ennen arvoturnauksia, että sä voit vähän valmistaa sitä jengiä, niin nyt on se viikko ja mun mielestä niinku nämä sun luettelemat maat on niinku ihan katastrofaalisen huonoja ollut. Ranskat. Espanja on täynnä nallipyssyä, siellä kukaan osaa tämän maailman. Saksa on just tommosessa niinku... Englantiahan meissä mainittu jostain syystä. Joo, no joo, ei varmaan kannata edes ottaa puheen. Älä nyt, kyllä englanti voi mennä pitkälle vielä. Siis mä itse oon tällainen anglofiili, niin mä aina kertoisin sen jälkeen, mä haluan uskoa englantiin. Mutta... Nyt oli lähellä jo EM-kisoissa. Niin oli, joo. Ja sitten silloin se ongelma, se mua vituttaa, tiedätkö, näin studiotiimeissä välillä. Anteeksi, ei sulle, mutta niinku, esimerkiksi näissä EM-kisoissa, jossa finaalissa Italia, Englanti ja Englannin kotikisat. Ja sitten Luke Shaw tekee 1-0 ja mennään tauolle. Niin se studioväki jakaa siellä jotain niin kuin elämäntyöpalkintoja, että ihanan kruunun sai Luke Shaw tälle turnaukselle. Sitten mä olen silleen, että mitä vittua, että sitten on puolet siitä pelistä vielä jäljellä, minimissä puolet. Niin eikö se sitten kääntynyt niin kuin italianoille? Kyllä. Niin se ehkä välillä unohtuu niissä, kun sitten hehkutellaan jotain, että kuinka hienosti meni, niin yleensä toinen puoli jakaa aina erilainen kuin toinen. On, ja tietenkin varsinkin tänä päivänä, kun on kaikki materiaalit käytössä aina, niin kuin on valmentajilla, on scoutit ja tulee padiin kaikki klipit, niin ne pelit muuttuu yllättävän paljon sitten tietenkin tilanteesta riippuen, että oot johdossa tai tappiolla tai mitä sä sitten ottelusta haet. Ja tämä on myös yksi tietenkin noissa kisoissa niin semmoinen varteuttava niin kuin tekijä, että miten nopeasti nuo valmentajat saa sen oman haluamansa tavan pelata sille joukkueelle, kun nyt on todella rajallinen aika.
ja sitten pelien välissä ei kuitenkaan hirveästi pysty tekemään, niin käytännössä niin kuin alle, vähän niin kuin viikossa sun pitää pystyä myydä se pelaajille, että hei nyt ollaan taas vähän eri ympäristössä kuin sun Man Cityssä, niin tämä ihan samalla mennyt tässä joukkueessa, että meidän pitää pelaa vähän erilaisesti, niin miten nopeasti saat sen iskostuttua siihen joukkueeseen ja niille pelaajille, että hei, tämä on se tapa, millä me saadaan tulosta. Niin se tulee varmaan näyttää iso rooli tuossa kisossa. Niin, syyskuussa oli vika kerta, kun maajoukkueet on kokoontunut. Silloin niillä oli se reilu viikko aikaa tai jotain sitä edeltävä niin kuin kesäkuussa. Et onhan tässä niin kuin tosi pienet ajanjaksot ollut ja nyt tosiaan poikkeuksellisen vähän viikkoaikaa, kun ennen on ollut kuitenkin se kolme, niin kyllä se niin kuin, jos jollain maalla on niin kuin pelikuosissa ollut, niin kyllä se lähtee hyvistä asetelmista nyt, niin kuin tämä, muun muassa se Argentiina. Siis sillä on kuitenkin ollut niin kuin peruspalaset aika hyvässä kuosissa, niin lähtee mun mielestä niin kuin vähän etumatkalta nyt noihin muihin. Joo, mahdollista. Hei, tähän väliin sellainen juttu. Nyt niin, tämä on ehkä epämukavaa sulle, Tuomas, mutta tämä on nyt sanottava tässä ääneen, kun tuolla jalkapallon suurkuluttajana, nyt äijähän on siis the one and only ja alkuperäinen. The one and only Tuomas Virkkunen. Sitten sähän tiedät itsekin, että sä oot saanut pari tällaista copycattia, jotka on paitsi niin kuin kopioinut sun tavan puhua, intonaation, jopa äänen sävyt ja itse niin kuin miltä se ääni kuulostaa, sitten sen huumorin, mitä sä viljelet sinne väliin, kuitenkin kaatuen aika paljon naamalleen siinä, että ne ei niinku... Mä menisin kyllä naamankin vielä, se on toimittajan oma lisäys, se naama. Mutta miten sä suhtaudut, siis kyllähän pakko, kun sä kuuntelet, siellä on pari herraa, nimeltä mainitsematta, niin Ville Kuusinen ja tuo Kim Karlström, niin jotka on siis suoraan, että ne yrittää olla mini-tuomaksia, niin miten itse suhtaudut siihen? Ikainen, mitä on ihan omia itsejään. Kyllähän se voi nyt tietty niin kuulostaa ainakin joissakin kohdissa peli samantyyppiseltä, samanlaiselta, mutta niin kuin, kyllähän nyt jokainen, joka tuonne koppiin menee, toivon ainakin sydämestä, niin että lähtee sinne ihan niin kuin omana ittenään ja tekee niin kuin aidosti sitä, mitä niin kuin on, eikä nyt niin kuin todellakaan kopioimaan matkia ketään, eihän se nyt voi kantaa. Niin, sitä mä ymmärrän, että sun pitää ajatella niin, mutta kun mä katson sitä TV:stä, niin mä en vaan voi välttyä siltä, että näin on. Entä jos ne nyt vaan sattuisi olemaan saman tyylisiä? Niin, että ne olisi kautattu, että me halutaan niin kuin Tuomas meidän tiimiin, että kuka olisi niin kuin Tuomaksessa seuraa, vähän niin kuin Tuomas, mutta ei kuitenkaan Tuomas. Entä jos ne ei olisi vaikka katsonut yhtään mun peliä niin kuin koskaan ja ne olisi vaan niin kuin tullut vähän samantyyliseksi? Uskotko tällaiseen? En hetken. En osaa vastata toisten puolesta, mutta siis en mä vaan itse fiilistele. Kyllä mä tiedän herrojen selostustyylit, mutta en mä vaan... En mä vaan jaksa uskoa, että ne nyt millään tavalla mitenkään olisi kopioinut. Se on vaan sattu oleen näin. Sitten kun sä oot joku kerta jossain futisristeilyllä niittäkään, niin tulee juuri savautua tästä asiasta sulle sitten. Eli muista sitten, mitä mä sanoin. Sä oot mun oppi-isä. Joo. Näin se on. Tää on vähän tosi. Okei, jos vielä noista MM-kisoista niin kuin ihan hetki. Niin nyt te, mulla olisikin mukaan eka tämmöinen, missä on varrit messissä, eikö se ole? Oliko viime kerran? Eikö Venäjällä ollut? Kun tässä muisti pettää niin kuin silleen, että kuinka monta helvetin vuotta siitä on. Saattaa olla, että mä oon väärässä, mutta niin kuin, okei, ajankohta on niin kuin poikkeuksellinen, ikinä aikaisemmin jo pelattu ainakaan modernina aikana tähän aikaa. Niin tulisi meille jotain muita erikoisjuttuja, mikä näihin kisoihin liittyy? Mikä on toisin? No varmaan se ikävä puoli. Mielipiteet. Varmaan se tietysti isompana. No toki Venäjän kohdallakin nyt oli Argentiinan juntta aikanaan on arvokisojen historiassa paljon siis semmoisia, mutta ei varmaan koskaan niin kuin näin paljon, mitä niin kuin nyt on ollut. Et kyllä se nyt varmaan niin kuin se päällimmäinen fiilis kuitenkin näistä Katarin kisoista niin kuin on. Ikävä kyllä. Joo. Se Mario Kempe sinne, se ehkä 80-kisat, jotka oli Argentiinassa, niin silloin siellä. Sehän oli se sotaisu. Joo. Okei, kyllä. Valinto. Joo. Ja sitten se on ollut aika usein niin, että kun pelataan Euroopassa, niin eurooppalainen joukkue on klaarannut. Ja sitten kun on pelattu muualla maailmassa, niin sitten yleensä niin kuin etelä-amerikkalainen joukkue on klaarannut. Toki Espanja voitti silloin Etelä-Afrikassa. Mutta niin, aika usein se on ollut kuitenkin noin päin. Okei, Saksakin kyllä voitti perkele tuolla Brasiliassa. Et se on ehkä romuttunut se. Niin, se nyt ehkä viimeisen niin kuin vuosikymmenen aikaa, joo.
Joo. Jos puhutaan muista lajeista, niin työ menee urheilun parissa. Niin löytyykö sitten intohimoa jollekin muille lajeille? Seuraatteko sitten muita lajeja kuin futista? Padelia vähän. Mitä vittu, onko sitäkin telkkarissa nykyään? Eikö niitä ole harva sen viikko? Tuomaksin pelejä näkyy nykyään. Okei, okay, joo. Jenkkifudis on mulla, niin kuin NFL ollut NFL, jo jonkun aikaa. Joo, että meillä oli semmoinen niin kuin fantasiryhmä tuossa kasassakin, mistä valitaan pelaajia, ja sitten oli joku pikku betsi, mutta sitä on katsonut, ja tietenkin nyt on kiva, että se on tässä omalla kanavallakin mukana valikoimessa. Niin pystyykö joukkueurheilija tekemään semmoisen niin kuin rajan ylityksen ja katsoa sitten niin kuin yksilölajeja, vaikka MM-rallia, vai onko se, niin kuin, tuntuuko se vieraalta maailmalta? No mun on pakko olla rehellinen, että mä en ole rallia kattonut ikinä, enkä vieläkään. Okei. Okay. Niin ja en menisi ikinä ralleilta kyytiinkään. se on niin kuin... Me ollaan kyllä ehkä samaa mieltä. Niin, itse olla puikoissa ehkä, mutta joo. Okei, okay, niin. Ajat sä lujaa no sitten samalla tavalla. No en mä tiedä, en mä osaa, mutta niin. Mä yritän ehkä. Joo. Mä voisin kanssa ajaa hitaasti, käydä tutustumassa siihen etappiin. Mutta joo, en ole seurannut tosi vähän autourheilua. Joo. Itse asiassa pakko sanoa nyt, että tämä futis vielä niin ison osan niin kuin ajasta niin vapaa-aikana, työaikana, niin ei hirveästi kerkeä katsoa. Toi sunnuntai-ilta sitten on ollut nyt semmoinen, että sen jenkkifudiksen voi katsoa sit vähän myöhemmin. Sitä voi katsoa. Ja korista on tullut katsottua. Niin kuin NBA on niin kuin pitkään, mutta nyt sekin on itse asiassa jäänyt vähän vähemmälle. Että joo. Kyllä se jalkapallo vie karhun niin kuin osan tuosta omasta niin kuin vapaa-ajasta tai ajasta, milloin voi käyttää se jonkin urheiluun. Nythän Kalle Rovanperä, joka voitti nyt Rally MM-sarjan kuluneella kaudella, niin nythän sitten teiltä tulee Simmoresta niin yksi oikeuden noin kaikki rallit ensi vuonna. Eikö se innosta yhtään se Rovanperän mestaruus sua? Ei. No, pitäisikö? Pitäis varmaan syyllistää toivottaa. Joo. Ei kun siis, joo todellakin mä rupean katsomaan. Tykkäsin tuosta hiljaisuudesta, niin sä yritit vähän niin kuin, mutta sä yhtään kun ei lähtenyt. Ei vaan niin kuin millään. Kun ei lähtenyt, niin ei lähtenyt. Nyt mä rupean katsomaan rallia. Joo. Jokaisen osakilpailuun. Sä muistat sitten. Joo, kyllä. Ei siis hienoa, että totta kai siis aivan mieletä, että suomalaiset pärjää lajissa kuin lajissa. Ja se kertoo, että sä voit maailmanmestaruuden, että sä oot huippu siinä omassa ammatissaan. Mutta tosi vaikea olisi nähdä, että mä rupean rallia seuraamaan niin kuin nyt. Joo. Niin kuin sille. Joo. Seuraat sä? Joo, no en. Niin. Tää on huikea keskustelu. No katot sä? No en. No niin, mutta oon mä kattonut hei niinku pätkiä. Mäkin olen katsonut pätkiä, siis en seuraa, rehellisesti sanoin, mutta dikkaan tuosta siitä tyylistä, miten ne tekee sen tuolla niinku meidän kanavalla. Et siinä on niinku selostaja ja asiantuntija, kommentaattori niinku saman pöydän äärellä, joo, eli jo. Isosta studiosta siinä, missä joo. Tekin vedätte, niin joo, ne jo. Selostaa sen niinku sieltä. Eli mehän tehdään aina niinku kopeista nuo lähetykset sun muut. Joo. Meillä on niinku alustavasti joskus ehdotettu, oliko se sulle ja mulle, vai mulle ainakin ja jollekin asiantuntija, muistaakseni se olit sä, että mekin vedettäisiin niinku joskus tuommoisesta niinku isosta studiokokonaisuudesta. Mä itse sanoin siihen, niinku se ensimmäinen fiilis oli semmoinen, että ei ehkä. Tiedättekö te niinku siinä saat kuitenkin valojen alla ja niin, siis sitten studio on se miellyttävä paikka välttämättä ei istuu siis sillä lailla. Joo, koska... se ei jotenkin tunnu siltä, että niinku mun mielestä nois niinku kun selostaa, niin se intiimiys ja kaikki se niinku se tunne ja kaikki sellainen on jotenkin mun mielestä se tulee siinä niinku suljetuskopissa, minkä kuulostaa vähän. Niin, se on vähän niinku omassa tilassa. Niin, siinä, joo, niin se tulee jotenkin niinku paremmin niinku siinä. Et siinä mielessä mä niinku oon kattonut niitä pätkiä tosiaan niinku rallista, koska mua kiinnostaa se tapa, millä ne tekee. Ei niinkään se, mitä ne... Joo, ja plus siis sehän on täydellinen TV-laji. Joo. Koska mitä sä näet siitä, jos sä menet tuonne Jyväskylään katsoa, kun ne hurahtaa ohi. Okei, sä pääset fiilikseen tietysti näin, mutta musta tuntuu, että se on varmaan niinku maailman parhaimpia TV-lajeja suhteessa siihen, että sä meet paikan päälle. Niinku, että mitä kaikkea sä näet siitä siis kaba-aikana, koska kyllähän niinku kaikella, mitä voidaan suorastaan ajaa ralliautoa niinku sisältä ja kaikkea, niin on niinku, siis paperilla ainakin niinku, pitäisi olla kohillaan. Kyllä. Okei, sä nyökkäät. Mä huomaan, että sä oot samaa mieltä. jos tuohon leipälajiin vielä, niin te ootte ollut kimpas noin jalkapallon reissuillakin jonkun verran. Oliko tsemppärin finaali, te kävitte duona vetämässä asiantuntijakommentaattoria selosta. Ja
Minkälaisia, onko jäänyt jotain mieleen, jotain anekdootteja reissulta? Vaikka nyt on viimeinen tsemppärin finaali. Mitä älyttömän hauskoa varmaan. On, ne on paljon naurettu ja tapahtunut niin jotain, mutta tuntuu aika mitäs viime keikalla oli jotain niin kuin kiva taksikuski siellä Napolissa, joka ajoi niin kuin väärään suuntaan ja keskellä kaupunkia. Oli meillä siinä. Moikkailivat, täältä mä tuun. Me lähdettiin stadionilta vyöryyn pois. Siellä on siis 70 000 ihmistä ja kun ne rantautuu sinne Napolin kaduille, niin siellä ei niin kuin ollut käytännössä mitään saumaa niin kuin saada taksia, vaikka me käveltiin niin kuin aika pitkä matka pois sieltä niin kuin ihan siitä stadionia. Sitten me päätettiin, että me nyt niin kuin jäädään nyt tähän hetkeksi aikaa, koska tässä ei mitään toivoa. Käytiin siinä pizzalla ja otettiin pari lasia viiniä, sitten lähdettiin etsiin taksia. Lopulta saatiin, se oli Napolin Ultra, joka oli sitten ajamassa sitä. Se oli aivan huikea ukko. Meillä oli siis jo... Sen verran muuten suomenna vain tähän väliin. Ultra tarkoittaa siis niin kuin tällaista hardcore-kannattaa, joka on niin kuin henkeä ja veren, se on uskonto käytännössä. Se on liki huligaani siinä kohtaa. Tai huligaani. Varmaan jalkapallon ystävä. Riippuu siitä Ultrastakin, että siis ensi töikseen siinä autossa, niin Se pisti niinku soimaan noi pätkät, ne oli ollut viikko sitten tuolla Olympikolla Laziota vastaan, niin vieraspelireissu, niin se laittoi niinku videomateriaalia ja kuva äänimateriaalia niinku meille siinä taksin aikana. Sen jälkeen se matka oli niinku sitä, että sen ystävä Alberto laittoi ääniviestiä tai soitti sille, se uusi sitä Alberto, ja toi ikkuna oli auki, täältä se uusi Forza Napoli, ja jommalla kummalla kädellä välillä se ajoi sitä autoa. Ja se ei ajanut hiljaa. Joo, se ajoi ihan helvetin kovaa. Ja sitten parasta siinä oli vielä se, että useimmiten niin kuin vastustajien kaistalla. Siis aina kun oli sauma niin kuin oikasta tai jotain, niin se veti vastustajien kaistalla. Mulla oli hotellikin silleen, niin kuin, että me tultiin piazzalle niin kuin täältä. Ja piti kiertää se koko piazza niin kuin näin sinne hotellin eteen. Niin se veti tästä näin, ohitteli muutaman vastaan tulevan, kuukka siihen hotellin eteen, ja sit silleen, mä repesin vaan nauraa, ja sit kun se huomasi, että mä nauran, ja jotenkin fiilisteli sitä, niin se oli silleen. Mutta se mun mielestä näissä vielä kaikkein hassuinta, kun se painoi se, että kävelykatujen läpi ja ihmiset väisteli, niin se näytti, että se tapahtuu koko ajan. Se oli jollain tavalla normaali niille ihmisille. Vaan tulee tässä huutaa Forza Napoliin ja ei tässä mitään. Pelikentällä tällainen mies ei varmaan noudattaisi paitsiosääntöjä. Ei mitään muutakaan välttämättä. Soihdut ehkä kentälle kesken kaiken. Mielenkiintoista sinänsä, että toi samanlainen Stadica, joka oli silloin vielä eri nimellä, niin Maradona, siinä dokkarissa, se koko dokkari alkaa käytännössä, on siis se pieni auto, missä kuskataan niin kuin ylinopeutta Maradonaa esittäytymään ensimmäistä kertaa faneille juuri sillä Stadicalla, ja sitten hänen mukaansa nimetty Stadica, se Napolin Stadica, niin se ajaa saatanan lujaa siellä siis niin kuin jollain niin kuin 70-luvun lopun Fiatilla tai jollain vastaavalla. Niin onhan se niin kuin, siis on siinä Napolissa ainakin, mikä välittyy siitä Maradona-dokkarissa, niin se on jotain niin kuin ihan uskomatonta se. Se on. Sä tiivistit se hienosti, sä sanoit siellä, kun me oltiin reissussa, että tää on vähän niin kuin mesta, missä mikään ei toimi, mutta kaikki toimii sitten kuitenkin. Siis et se näyttää, se on niin kaoottinen se Napoli, siis se on niin kuin äänimaailma ja kaikki, jos sä kävelet vaan niin kuin kadulla, niin siellä on niin kuin järjetön ääni joka paikassa, siellä on niin kuin mitään hiljaisuutta, sitten ne skootterit, ne vespat, ne äijät painaa. Siinä päälle Camorran hoitama jätehuoltainen. Joo, kyllä sitä on edelleen, se ei ole niin paha kuin se oli silloin joskus joinakin vuosina, mutta sitä on edelleen, joo, sitäkin siellä, mutta niin kuin, että se jotenkin vaan, siinä on niin, se rähjäisyys on mun mielestä niin pirun romanttista, ja sitten se yhdistettynä siihen futiksen semmoiseen niin kuin vielä Italiassa ja monessa muussakin Euroopan maassahan on paljon siis sitä, että niin kuin vittuillaan toisille seuroille, mutta tuskin missään muussa kaupungissa se on noin vahvaa, mitä niin kuin Napolissa on niin kuin Juventusta kohtaan. Jumalaut, se on. Niin. Siis vessapaperit ja kaikki niin kuin, kaikki baarit tehnyt tauluja. Niin, missä niin kuin on senttereitä niin kuin Juven suuntaan ja myydään niin kuin noita huiveja, missä lukee Juve Merda ja se sentteriä. Ja sitten niin kuin se baari, missä me käytiin, missä on niin kuin ton Maradonan aitoja hiuksia. Tää?
Joo, siellä on semmoinen baari, missä on semmoinen pieni. Siis tämmöinen pyhiin. Joo, pyhiin vaelluspaikka. Se on ihan sairaan hieno mesta. Joo. Uskonnollinen joo. Reliikki. Siinä on siis tehty semmoinen alttari. Missä on niinku keskellä on semmoisessa pienessä kuutiossa on Maradonan hiuksia siis, jotka on otettu silloin, kun Maradona tuli ekan kerran Napoliin, se oli nukahtanut lentokoneeseen. Joku oli ja näin pää ollut, siellä takana oleva venkkirivillä ollut äijä oli nyppässyt siitä. Nyt vaan toivotaan, että ne oikeasti hiuksia. Kuljettanut jossain sikarilaatikossa sitten lopulta se oli päätynyt sinne, näin tarina kertoo siis. Oho, ja okay. Sitten siinä samalla alttarilla on siellä ylhäällä on symbolinen kyynel. Vuodelta 1991, eli siltä päivältä, kun Maradona lähti kaupungista. Joo, ja sitten siinä on monta värikästä vaihetta, muun muassa se 90 kisat, jotka pelattiin silloin Argentiina ja Italia. Mutta ei mennä ehkä niihin traumoihin sen enempää, mutta pari juttua tuosta jalkapallosta vielä, niin kuin tällaisia henkilökohtaisia asioita. On ensinnäkin se, että sitä monta kertaa syytetään lajia seuraamattomien parissa siitä, että filmataan helvetisti ja voiko nyt sattua noin paljon näin. Niin miten nyt nappulakengät, niin paljon ne sattuu nyt sitten, jos niin kuin, niillä koskee johonkin osaan ruumista? Sanotaan, että kyllä se sattuu, jos on niitä rautanastoja ja ne pamahtaa tuohon niin kuin sun sääreen tai nilkkaan, niin kyllä ne aika hyvää jälkeä tekee. Mm? Mutta totta kai niin kuin se on myös selvää, että tuomareihin joskus laissa yritetään vähän manipuloida ja sitä niin kuin yritetään saada vähän omalle puolelle ja tehdään sen tuloksen eteen kyllä. Paljon eri asioita. Eri kulttuureissa tehdään niin kuin erilainen määrä ja erilaisia tekoja, mutta kyllä se sattuu ja tietenkin se vauhti rupeaa olemaan tänä päivänä aika kovaa ja pelaajat on niin koko ajan fyysisempiä peliä nopeampaa, niin siihen helposti sattuu tilanteita, mutta joo, ei turhaan. Mun on varmaan lähteä kieltämään tässä, että eihän jalkapallot kaadu yhtään niin helposti. Ei, mutta siis totta kai, ja mä ymmärrän sen. Ja se tietysti ideakin on se, että ärsytetään pelkästään niin kuin pelirytmillisesti sitä vastustajajoukkoa, että jos itse johdetaan peliä, niin sä haluat kaikin puolin. Vaikka sä tiedät, että tähän ei kuulu paljon aikaa, niin mä voin silti niitä vituttaa se, että ne ei saa sitä omaa peliä kuntoon kuin jatkuvasti ylimääräistä. Tuon mä ymmärrän. Mutta siis vaan se, että tuollaisen perustaksikuskin, jos ottaisi tuohon kentälle ja juoksisi siihen, koska mä kävin siis 6-vuotiaan kanssa pelaan nappulakengillä, ei mulla tää syndejä ollut, mutta se yritti harhauttaa mua silleen, että se kenkas niinku pallosta ohi ja sitten suoraan mua tuohon keskelle nilkan luuta. Mulla on tänä päivänä siinä, siis siitä on nyt 6 vuotta, niin siinä on sellainen lommo. Siis mun luussa on lommo. Vittu, mä olin siis 2 minsaa siellä kentällä. Ennen oli miehet rauhoittu. 2 minsaa kentällä, tietysti vedet tulee silmissä. Siis se on ihan, ja se on 6-vuotias. Joo, kyllä. Mutta sehän siinä on vielä, että ennenhän oli, ne nastat oli pyöreitä. Niin sitten ihan samanlaista jälkeen tuli. Nythän on semmoisia kulmikkaita ja niinku aika teräviä, että ne puree kenttää. Niin kyllä niistä aika hyvät jäljet tulee. No, kyllä sä selvit. Joo, no, vielä toistaiseksi. Mutta joo, siis varmaan. Aikamoisen trauma. Joo. Kyllä. Se on hyvä tälleen ystävien kesken avautua. Mutta joo, siis kyllä. Sä oot sympatiaa. Se sattuu, mutta sitten tietenkin mä ymmärrän sen turhautumisen, kun pelaajat kierreskelee ja voisi nousta. Mutta niin kuin säkin tuossa mainitsit, niin siinä osa sitä niin kuin vastustajan niin kuin, että sä hermostutat vastustajan ja rikot niiden pelaamisen, kulutat aikaa, eli sä manageroit vähän sitä pelikelloa ja nythän on tullut futikseen sivurajojen niin kuin hyödyksi käyttäminen, että pyritään siitä ottaa mahdollisimman paljon aikaa vekeen, että nykyään niin kuin sivurajan heitto kestää 20 sekuntia ottelun lopussa, että se on niin kuin osa tätä ja sit sä saat valmentaa, turhautuu ja sä lähet hymyille kotiin voittotaskuun. Niin, ja toihan on niin kuin ollut vähän niin kuin aina niin kuin normi. Tapa niin kuin pelata futista, mutta meidän rakastamamme Atleticohan on vienyt tämän jo aikoja sitten niin kuin astetta verran pidemmälle, koska sillä tapauksessa, kun Atletico joutuisi tekemään maali, niin nehän aloittaa provosoimaan. Mm. Siitä mä en ole vielä niin kuin hiippannut, että mikä siinä on siinä ajanpeluussa silloin, kun sun pitää tehdä maali. koska se on mun mielestä viety yllättävän pitkälle. Se ei välttämättä niin kuin toimi aina, mutta hämmentävä. MM-kisahuuma nousee. Tässä joutuu hetken vielä vartamaan. Onko jotain sellaisia jalkapallopelejä, joihin voisi kiinnittää huomioon, jota ennen kuin MM-kisat starttaa? No Italiasta tulee nyt ainakin niin kuin mieleen, itse dikkaan tosi paljon Italiaa, niin siellä on toi Derby della Capitale, eli Roman Derby, Lazio Roma, se on aina ihan järkky, hieno, upea peli, ja siis varsinkin tällä hetkellä, mikä buumi Italiassahan on oikeasti, vaikka ne on MM-kisan ulkopuolella, niin Italiassahan on
tosi hieno buumi tällä hetkellä. Että siellä on niin kuin isot jengit on myydyn niin kuin käytännössä joka kotiottelunsa niin kuin loppuun. Mourinho on tuonut Roomaan semmoisen nosteen, mitä ei ole niin kuin parinkymmeneen vuoteen niin kuin nähty. Joo, se on showsa. Niin, totta kai, mutta se brändi on tällä hetkellä niin kuin kova, kyllä. Se myy. Juve Inter on itse asiassa nyt tuleva niin, viikonloppuna sekin, iso sekin peli, vielä, vaikka Juve kyntää nyt aika syvällä. Mutta. Joo. Et silleen, niinku, Italiassa varsinkin mä tykkään tällä hetkellä niinku, sekin, että sarjataulukon myötä, niin se on tosi tasainen, niin kuin oli viime kaudellakin. Et siinä on monta jengiä niinku, muutaman pisteen sisällä, niinku. Kyllä. On hienoja pelejä. La Ligassa tulee ehkä mieleen El Gran Derby. Joo. Sevillassa, Betis Sevilla, se on niinku yksi ehkä semmoinen peli, mikä itsekin haluaisi päästä siis paikan päälle. Siis on paljon se on parempi peli kuin klassikko. Joo. Niin se on ihan tuossa kulman takana. No. Siis tunnelmalta. Jos on mahdollista, niin kannattaa. Niin, mutta reaali buua omillekin välillä. Niin se on samalla. Kyllä, mutta se on semmoinen peli, mikä niinku on tuossa vielä enäämäkisoja ja varmasti sytyttää. Mutta jos summataan tähän loppuun, meillä on minsa aikaa, niin te kaksi ja sitten siellä on totta kai Peetu Pasanen, joka on niin kuin lähes Suomen Gary Lineker. Siis niin kuin mun täytyy sanoa, että se miten tämä kaveri otti haltuun sen heti, from the get-go, kamerat ja muut, se ei ole kokeneelle esiintyjällekään niin kuin helppo paikka. Niin mun täytyy sanoa, että teki vaikutuksen niin kuin Peetu. Kyllä. Peetu, mitä se hoitaa studiota. Ja sitten teillä on niin kuin jäätävä. Onko Litikin mukana kisastudiossa? Ja ketä siellä on kaikkea? Teillä on niin kuin tosi hyvä. Niemen Antti, Nurmela, Jallu, Rantala ja Sami, olisiko? Hyypiä on. Ja. Jallu Rantala on siis myös niin timanttia. Kyllä. Erittäin väkevä. Eli nyt kannattaa maksaa se ylevero ja sitten sen lisäksi C-Moren puolelle niin näkee sitten kaikki pelit. Kyllä. Voi olla aamustiltaan mukana kisa huomassa. Ja näkee ralli. Totta. Just niin, NFL:ää ja La Ligaa ja Seriaata ja on siellä Liigaa ja Mestistä ja Liigaa ja kaikkea löytyy. Me annetaan Peetukaan aina vinkkejä vähän niistä. Hei, kiitos ajat, että kävitte, koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Monipuolisesti huippu-urheilua C-more.fi.